Tässä on Posenius. Taisto Posenius, myyntipäällikkö. Jussi Vares. Mä lähden nyt kaupungille hoitelemaan bisneksiä, niin ettikää Jussille joku sopiva menopeli. Tuo noin niin, keep in touch. Millaista olit ajatellut? Joku hyvä ja halpa. 2 autoa. Tässä tää sitten. Mitä helvettiä? Et oo tosissas, 25 tonnia. Tää on joku jake vitsi. Ei oo kukaan käynyt edes koeistumassa. Mitäs tää? Ei, se on liian kallis. Ai jaa. No en mä nyt tiedä, eihän Tää on tääkään. vähän arkinen tämä. Tässä on ihan kiva Se pitkä on kävely. kovin pieni on vähän. No tohon, että... Tää on tyttöjen auto. Mutta Tätäks sä mulle suosittelet? tää on kova peli. 1.6 hatchbacki. Joo. Tämän mä ostasin vaikka isälleni, jolle se olisi jo kuollut. Tai miksei itsellenikin, jolle mulla olisi jo ennestään niin hyvä kärry. 110 000 kilsaa. No ei se niin hirveesti oo. Ei se on mitään. Mitäs se nyt tekee? Mitäs se sitten? 7 tonnia vuodessa, eiks niin? Näin joo. Tää on tiiäksä oikein löytö. Ollut yhdellä eläkeläisellä, naisopettajalla. Alkuperäisihminen. Joo, omistaja. Huoltokirjaa ei ole ymmärtänyt säilyttää, mutta näkee sen päälle, että kovasti ollut rauhallisessa käytössä. Kovasti on ollut käytössä joo. Pelit ja vehket viimeisen päälle, radio, C-kasetti soiti, molemmat kaiuttimet ja kaikki. Toimiks noin? Vaat virran päälle kokeile. Oi Sanna, Sanna, tahdon sua panna. Suhtaudun nyt arvokkuudella. Oi Sanna, Sanna, villua jo anna. Lauluopettaja.